Mikäs vitun portaikko tuo? Hyi saatana. On kaikki kuparit sun muut lähtenyt helvettiin. Oho. Noniin. Mikä saatana siellä? Onko siellä kappeli? Joo, täällä. Sinne päästä viimeinen. Noniin. Jei. Levolle lasken luoja. Armias ole suojan. Hyi vittu kun rupesi jotenkin ahdistamaan. Kyllä niin. Joo. Siinä on raatoja viety. Hyi saatana. On saatana muovikukat ja kaikki paikalla. On kynttiläkin melkein poltettu loppuun asti. Täällä on siis on tällainen 5 vai 6 kerrosta yhteensä. Joo. Noniin. Missä sä oot? Täällä kato. Mitä siellä on? Näitä liinaa mun peitosta. Niin joo. No hyi helvetti. Vähän kosteus päässyt tännekin. Hyi saatana mikä haju täällä. Vessa. Se oli jossain tuolla, mistä pääsi ylemmäs. Mutta eikös täällä ollut muitakin käytäviä kuinka paljon vielä? Kuinkahan saatanan iso tämä kellari on. Ei taida olla enää olla. Älä nyt vittu. Ei siellä kuule mahda olla mitään. Hyi vittu, tuolla on jotakin paskavettä tuolla. Tämähän on vaikka... Täällä on aivan saatana vaikka mitä. Oi vittu. Ja vittu, palaa valo vielä tuossa. Palaako? Mitä vittu? Katso. No mitä helvettiä? Kato kuinka homeessa se on. Oi vittu, katso. Siellähän tirraa vesi jossakin. No niin, tuonne, no sinne ei kyllä mennä. Tuu nyt, et vittu mene sinne.
Hyi saatana, mikä haju. Katso, mutta täällä on musta. Jostakin tirraa vettä. Kuuluu kun vesi juoksi. Hyi helvetti. Kato nyt täällä on... Onko ihme, kato, kun tuolla on aivan vetisiä nuo ikkunat. Kato, nyt täällä on vettä aivan joka paikassa. Hyi saatana, mikä haju. Hyi helvetti. Hyi vittu, sinne en mene. Tuolta pääsee vai mitä? Oliko tuolla pääsi jotkut? Tuolla on jatkoa kuinka. Mikä jumalauta on? Onko tää joku pesuhuone? Mikä vittu tämä on? Tuolla ainakin vessoja. Täällä on ihan saatanan kylmä. Joo, siellä oli aivan siis sellainen, siellä mistä sen labrahan pääsi, niin siellä oli ihan saatana niin sellaisia mustia homeita täynnä koko seinä. Tämä on niin kuin vesi tippuu joku seinistä. Onko siellä mitään? Ei. Täällä on varmaan vittu potilastietoja ja mitä kaikkea tuossa on. No en tiedä. En kyllä rupea käpäilemään. Hyi vittu mikä leimaus sieltä tuli. Just tiedän, on konflikti. Joo, niin on. No sähköpääkeskustelu sun muuta. Tää menee varmaan siihen päälle. Varmaan. Joo. Mikä vittu se? Kun sä... Hyi siellä, vittu se oli kylmä siellä. Nää kellari on kyllä aina kaista karmikin paikka. Ei siellä ollut kuin vessa. Jostakin tippuu vesi. Mitä vittua? Joo.
Älkää nyt ihan oikeesti sitten jonnet käykö tällaisissa paikoissa. Siis hyi saatana täällä haisoo paha. Mistä se vesi tuli?